No niin, nyt en enää ehdi pissalla. Siinä on muuten kaksi tässä. Okei. Eli Petteri Mälä on nimeni ja tulee tuolta Kuukileroystä liiketoimintajohtajana. Ja miksi perustettiin Kuukileroy, niin oikeastaan lähti sellaisesta tarpeesta liikkeelle, kun olimme Rukaalla torstai ja sunnuntai, eli yön. Sunnuntaina aloimme sitten arvittelemaan, että kuka se nyt on sitten ajokuntoa. Silloin heräsi sellainen kysymys, että miksi ei ole olemassa tällaista vähän niin kuin jokaiselle kansalaiselle soveltuvaa, luotettavaa, helppoa, mukana kuljetettavaa ja ennen kaikkea edullista tapaa ratkaista tämä veren alkoholipitoisuus. Siitä syntyi Kuukileroy ja meitä on tällä hetkellä kuvassa 5. Meillä on aika laaja-alainen kokemus biokemiasta liikkeenjohtoon ja myyntiin saakka. Eilen meille liittyi 7. Eli talo ei pysy ihan perässä, valita sitten. Eli mitä me teemme, käyn sen ensin ihan läpi. Eli me teemme tällaista kertakäyttöistä sylkitestiä. Promilletesti on vaihtoehto alkoholin puhallustesti. Ja tämä on painetun älysovellus. Meillä oli alkuvaiheessa mukana VTT tässä tuotekehitysjutussa ja VTT sen takia, että VTT on täällä Oulussa nimenomaan tutkinut yli 10 vuotta painettua älykkyyttä. Eli mitä voimme painaa paperille tai muovipinnalle? Onko se elektroniikkaa vai onko se biokemia? Ja biokemia on tässä meidän tapauksessa. Eli meillä on tuollainen paketti, jossa on 2 erillispakattua foliota, missä kussakin on aina tällainen testiliuska. Testiliuskassa on 2 tällaista älypaperialuetta. Folio avataan ja työnnetään tikku hetkeksi, pariksi sekunniksi tuohon kielen päälle niin, että se varmasti noin reaktioalueet kastuvat syljellä. Sen jälkeen parissa minuutissa tämä kertoo käyttäjälle ensiksi sen, että se liuska toimii, eli se tarkastaa itsensä, onko esimerkiksi väärin säilytetty tai onko se elinkaarensa yli mennyt. Eli aina se kertoo sen, että se liuska toimii, eli käyttäjä voi olla siitä tuotteesta varma ja voi luottaa sen tulokseen. Se tulos sitten kerrotaan tuossa keltaisten viivojen väliin tulevalla indikaatiolla. Eli jos se värjäytyy, niin veressä on yli 0,2 promillea alkoholia. Ja miksi sitten sylkitekniikka ja miksi sitten tämmöinen biokemiallinen sovellus tähän? Syljessä oleva alkoholi on täsmälleen sama kuin veressä oleva alkoholi. Eli siitä syntyy sitten se toinen elementti sille luotettavuudelle ja tarkkuudelle. Ja oikeastaan tuote- ja pakkausmuotoilu toimii meidän osalta tärkeänä osana brändikuvaa ja esille panoa. Eli meillä on tuo tikku. Se on suunniteltu, muotoiltu. Sitten tikkua ympäröivä folio. Siinä on oma printtinsä, muotoilunsa, itse paketti. Ja sitten nämä kaupoihin tulevat esillepanoratkaisut. Eli siellä on piikkiroikkoa, tavallista roikkoa, tällaista pöytädiskleitä ja lattiadiskleitä. Erilaisille määrille myytäviä paketteja erilaisia kaupunkilaisia. Meille tämän muotoilun tuotti Opto Robot Helsingistä. Pohan tunnetaan muun muassa näistä Elisan Inka Saarnaista yhtenä esimerkkinä.
Tämä muotoilu sisälsi ammattimaisen näkemyksen ja toteutuksen nimenomaan tähän brändäämiseen, pakkaussuunnitteluun ja pakkaussuunnitteluun myös logistisesta näkökulmasta. Eli on tärkeää, kun tehdään kappaletavaraa, niin tiedetään paljonko ja kuinka kätevästi se mahtuu esimerkiksi kuormalavalle, kun se siirretään varastosta A varastoon B. Lisäksi tämä sisälsi tuotteen konseptoinnin, pakkausformaatin, logoon, värimaailman, typografian ja tällaisen viestin, mitä me tässä tuodaan esiin. Muotoilu on investointina, toi selkeästi meille lisäarvoa ja se näkyy tuotteen kilpailukyvyssä. Tässä on liiketoiminnallisia hyötyjä havaittu. Erottaudumme selkeästi kilpailijoista ja oikeastaan mikä tärkeintä, niin erottaudumme myös tuolla myymälässä sieltä hyllystä. Tämä väri on aika ratkaiseva tekijä tässä asiassa. Tämä tuote on tavallaan ja itse asiassa kompakti ja kätevästi mukana kuljetettava. Minulla on aina täällä näin tämmöinen taskus, rintataskus, semmoinen yksi paketti, koska ei tiedä koskaan minkälaisia seminaareja joutuu. Ja tämän helppous, yksinkertaisuus, selkeys ja hinta, niin uskomme, että se madaltaa, oikeastaan tiedämme, että se madaltaa ostokynnystä ja lisää tuotetyytyväisyyttä. Olemme ottaneet loppukäyttäjät huomioon ja heidän tarpeensa. Olemme tehneet laadullista ja sitten kvantitatiivista tutkimusta tämän osalta, kysyneet jälleen myyjiltä ja loppukäyttäjiltä mielipiteitä, keränneet palautteita ja huomioineet sitten sen tässä tuotteessa, kun sitä suunnitelmaa. Eli pakkauskoko, hinta, käytettävyys, visuaalisuus ja promille raja rakentuvat näiden tutkimusten perusteella. Joku ehkä ihmettelisi tässä, että miksi siinä on 0,2 tuo promille raja, niin kysyimme sitä kansalaisilta. Olimme itse siihen suuntaan menossa, mutta halusimme varmistua, niin 61% kansalaisista halusi, että se on 0,2. Silloin on aika suorastaan aika pöyliä lähteä tekemään pelkkää 0,5, koska bisneshän siitä tietenkin kärsii. Tuote- ja pakkausmuotoilu toimii tärkeänä osana brändikuvaa noin kokonaisuutena. Eli tämä värimaailma, tuotekonseptointi voidaan hyödyntää alustana yrityksen muille. Itse diagnostiikkatuotteille on jatkossa. Tätä on turha minulta kysyä, mitä ne on, koska en kehty. Tämä värimaailma on tosiaan viety osaksi tuoteesittelytoimintaa, markkinointia, brändikuvaa, promootioita. Ja tätä jaetaan, toistetaan sosiaalisessa mediassa, mainonnassa lisäksi. Tätä siis käytetään samoin yrityksen päivittäisessä toiminnassa. Täällä on hyötyjä tällä muotoiluinvestoinnilla. Se tarjoaa meille raikkaan, kiinnostavan ja erottuvan brändikuvan. Toivottavasti tekin olette samaa mieltä. Tarjoaa sitten myös toimivan ja helposti myytävän ja sitten myös kaupasta ostettavan tuotteen näiden kaikkien ominaisuuksien. Tämä tarjoaa vielä työkalumarkkinoiden toteuttamiselle. Tältä kaupalle työkalun vastuullisuutensa toteuttamiselle. Se on se toinen syy, miksi se 0,2 promillea on meillä siellä mittausrajalla. Kukaan ei tavallaan kaupasta halua myydä sellaista tuotetta, jolla voidaan ulos mitata sitä niin sanottua ajokykyä. Tämä antaa lisäksi kaupalle kannattava lisämyynnin mahdollisuuden pienimmäkustannuksia.
meidän brändikuvaa vahvistaa nämä meidän hallussamme olevat merkit. Meillä paketeissa on avainlippua ja Design for Finland-merkkiä, mutta meillä on myös tuo VTT-logo siellä. Mikä tietenkään tähän on kuullut tuollaisesti. Tässä on yksi esimerkki sitten, mitä tämä promotiotoiminta, eli miten tämä on tuotu niin sanotusti kentälle, tämä värimaailma ja logot ja koko homma. Eli meillä on ollut esimerkiksi tämä kesä täysin tämmöinen rallikiertue päällä. Olemme halunneet tulla sympaattisella tavalla esille tuolla erilaisilla festareilla, tapahtumissa ja niin poispäin. Sillä lailla hauskalla tavalla ja positiivisella tavalla. Ja ei missään nimessä syyttävällä sormella ja moralisoinnin tai paheksoin sitä, jos joku haluaa käyttää alkoholia. Me tarjoamme ihmisille työkalun, jos haluat käyttää alkoholia ja varmistua siitä, että olet ajokunnassa. Ja nyt tämä alkaa kertoetoiminta hiukan hiipumaan, mutta ensi kesänä varmasti taas lähdetään liikkeelle. Oikeastaan olinko ainut, joka pääsi tähän aikataan? Kiitoksia.